Viimeviikkoinen Sanna Marinin biletyskohu on saanut jatkoa, kun tänään tiistaina julkisuuteen vuosi video- ja kuvamateriaalia pääministerin virka-asunnolta Kesärannasta. Materiaali oli Missi Sabina Särkän TikTok-tililtä ja kyseessä oli ilmeisesti heinäkuisen ruisarokin jatkot, jotka Marin on bileystävilleen järkännyt, ja olisi kiva tietää, onko tarjoilut pistetty veronmaksajien piikkiin. Kesärata 22 tissikuva vielä näyttäisi olleen otettu Kesärannan videopalverihuoneesta, eli paikasta, johon tuskin päihteiden vaikutuksen alaisina olevilla bilettäjillä pitäisi olla mitään asiaa. Joo, se on tissit, kaks muijaa, tänään mennään, tuu munkaa, joo, se on Finland, Kesärata ja tällees. Marin-fanit ehtivät jo tuomita julkitulleen Kesärannassa kuvatun materiaalin feikiksi, mutta tänään tiedotustilaisuudessa hän itse myönti niiden olevan ihan aitoja. Minä olen tänä aamuna tätä kuvamateriaalia nähnyt. Kyllä ne ovat Kesärannasta. Ne on kuvattu sunnuntaina, ruisrokin jälkeisenä sunnuntaina. Minulla on ollut tuolloin ystäviä Kesärannassa viettämässä iltaa. Me olemme saunaneet, uineet, viettäneet aikaa, olleet siellä saunalla ja piha-alueella. Ja kyllä myös Kesärannan alakerran vessat ovat olleet käytössä. Vieraiden käytössä vierasvessat ovat siis olleet käytössä. Ja ilmeisesti yksi näistä kuvista on otettu tuolla tilassa. Mielestäni se kuva ei ole asiallinen, pyydän sitä anteeksi. Tuollaista kuvaa ei olisi pitänyt ottaa, mutta sinänsä illanvietossa muutoin ei ole mitään ihmeellistä tapahtunut. Tänä kesänä Kesärannassa on järjestetty, ei minun henkilökohtaisesti, tämä ainoa henkilökohtainen juhlani, jonka olen siis loma-aikanani järjestänyt, mutta Kesärannassa on tänä kesänä useita erilaisia juhlia järjestetty hallituspuolueiden kansanedustajille, oppositiopuolueiden kansanedustajille, valtioneuvoston kanslian väelle, politiikan toimittajille, päätoimittajille, eli lukuisia juhlia on Kesärannassa järjestetty ja myös tuolloin alakerran vierasvessat ovat olleet käytössä. Valtion turvallisuudelle ei ole koitunut minkäänlaista uhkaa. Me olemme oleilleet saunassa tai saunatiloissa ja sitten tuolla pihalla. Me emme ole esimerkiksi viettäneet aikaa siellä Kesärannan sisätiloissa ja ole itse kaikki ovet laittanut etukäteisesti sieltä kiinni, mutta alakerran vierasvessat ovat olleet käytössä, kuten näissä muissakin virallisissa tilaisuuksissa. On myös hyvä huomioida ja sanon sen, että Kesärantahan on koko ajan valvonnan kohteena. Siellä on koko ajan valvomo, joka valvoo Kesärannan alueella tapahtuvaa toimintaa. Kaikki nimet on etukäteisesti ilmoitettu valvomoon. He ovat tienneet, ketä sillä alueella oleilee ja yhtä lailla siellä on myös turvallisuusjärjestelyt koko ajan muutoin läsnä. Huomautuksena tähän, että Iltalehti uutisoi viime vuonna seuraavasti. Alkoholijuomat saunalla myös veronmaksajien piikkiin. Kesärannan ekstra eduista ei ole tehty varsinaista päätöstä. Ja Sanna Marinilta ei ole laskutettu lainkaan yksityistilaisuuksien kuluja. Pikkutuntien bileistä ei ilmoitusta. Valtioneuvoston kanslian mukaan pääministeri on sopinut turvajärjestelyistä ainoastaan kahden yksityistilaisuuden osalta. Mitään Marinilta laskutettuja kuluja tilaisuuksista ei ole kanslian mukaan syntynyt. Eli liekö Kesäranta toiminut useinkin Sanna Marinin verovaroin rahoitettuna biletyspaikkana? Asiaa kommentoitiin Twitterissä muun muassa seuraavasti. Kokoomusnuorten Iina Palonen, jos toi on totta, että on kuvailtu tissit paljaana TikTokkeja Kesärannan videopalveluhuoneessa, niin tulee pelkästään surullinen olo, ei meidän pääministeri-instituutiosta ja sen kunnioituksesta ole enää rippeitäkään jäljellä. Toivon todella, ettei pidä paikkaansa. Mutta aitojahan ne lopulta oli ja vahvistuksen tultua Palonen jatkaa. Sanna Marin juuri vahvisti, että Kesärata 22 materiaali on aitoa ja Kesärannasta. Ihan tiedoksi niille, jotka haukkuvat minua tyhmäksi blondiksi ja putinistiksi ja hyödylliseksi idiootiksi, koska toivoin, ettei tuo olisi totta. Eli aina kun Marin saa jotain negatiivista julkisuutta, faniklubi on heti sokeasti haukkumassa ja puolustelemassa ja toitottamassa naisvihaa, vaikka kyse ei ole todellakaan siitä, kuten esimerkiksi Iltalehden päätoimittaja Ulla Appelsiin hyvin kommentissaan kirjoittaa. Kannattaa käydä lukemassa. Tähän viitaten Tuomas Embuske kirjoittaa, Ville Rydmanin ja Sanna Marinin keisseissä kansalaiset näyttävät uskovan ihmistä sen mukaan, onko tämä poliittisesti samaa mieltä. Tilastollisesti on mahdollista, että samaa mieltä kanssanne oleva voi tehdä väärin ja eri mieltä oleva oikein. Yrittäkää edes joskus ajatella itse. Nimimerkki Karita. Miten ihan oikeasti tämä voi olla enää ok? Pääministerin virka-asunto on ilmeisesti muuttunut jauhojengin bilepaikaksi. Sanna Marin, eroa. Sun sekoiluvideot on tällä Espanjassakin TV:n pääuutisissa
jopa paikallisella Ylellä. Katri Manninen, nämä uusimmat Kesärata 22 ja Jauhojengi matskut, pääministeri tanssii lampadaa, ryyppyjengi näyttää keskaria ja tissejä Kesärannassa, saa mut tuntemaan itseni vanhaksi ja ahdasmieliseksi. Kun yritän samaistua heidän fiiliksiinsä, vain 15-vuotias Katri voisi jotenkin ymmärtää. Terveisin Katri, 47 vuotta. Tere Sammanlahti, sanokaa nyt joku, ettei pääministeri Sanna Marin oikeasti antanut virka-asuntoaan B-luokan nuorisojulkkiksista koostuvan ryyppyremminsä somevideoiden kulissiksi samalla, kun muu Suomi yrittää sodan varjossa valmistautua ruuan ja energian ennätyshintoihin. Kokoomusnuorten Mats Uotila, on ilmeisesti ihan aikuisten oikeasti totta, että Sanna Marinin ystävät ovat kuvanneet pääministerin virka-asunnon etäkokoushuoneessa TikTok-videoita tissit paljaana. Aikanaan Ville Niinistön mielestä Sipilän pipo ei ollut pääministerin arvolle sopivaa. Oi aikoja, oi tapoja. Perussuomalaisten kansanedustaja Ville Tavio, Sanna Marin ei ole suostunut kommentoimaan poliittisia kysymyksiä, vaan on keskittynyt pintaliitoporukoissa poseeraamiseen. Nyt bilesotkujensa tultua ilmi, hän sanoo toivovansa keskittymistä asiakysymyksiin. No tietenkin tätä voi katsoa eri näkökulmista. Itse totta kai toivoisin pääministerinä, että ennemmin keskityttäisiin politiikan asiakysymyksiin, käsiteltäisiin niitä. Ne ovat kuitenkin asioita, jotka todellisuudessa vaikuttavat kansalaisten elämään ja Suomeen laajastikin. Eli tietenkin toivoisin ja soisin, että kävisimme politiikan sisältökysymyksistä keskustelua. Emme niinkään minun vapaa-ajan vietostani, mutta ymmärrän toki sen, että media siitäkin haluaa kirjoittaa, se kiinnostaa ja medialla ja toimituksilla on totta kai oikeuksia aina kysymyksiä esittää. Minä en pysty sitä hallitsemaan. Lakimies Onni Rostila. Ties monesko harkintakyvyn pettäminen ja koskas nämä bileet olivat, olisi olettanut, että jo viime kesän kesäranta jatkojen jälkeen olisi opittu jotakin, mutta ei kai sitten, rata jatkuu. Marin on vakavasti vahingoittanut pääministeri-instituution arvovaltaa ja Suomen mainetta. Lisäksi Sanna Marin oli käynyt kohun myötä täysin merkityksettömässä Virtsasta otettavassa huumetestissä maineensa puhdistamiseksi, josta mahdolliset käytetyt huumausaineet ilmeisesti näkyisivät korkeintaan vain joitain päiviä ja bileethän olivat jo muutaman viikon takaa. Tätä ihmeteltiin Twitterissä esim. Seuraavasti. Vihreiden nuorten Koel Thomas kommentoi, Sanna Marinin huumetestin ihmettely on täysin validia. Jos hän käytti esim. Kokaiinia tai amfetamiinia niissä kohujuhlissa, mihin en itse ainakaan usko, niin se ei näkyisi tuossa virtsatestissä enää parin viikon päästä. Miksi se sitten edes tehtiin? Perussuomalaisten valtuutettu Jiri Keronen. Marinin huumetesti otettiin Virtsasta. Kokkeli ja Piri näkyvät tällaisessa testissä korkeintaan pari päivää. Hiuksista tehty testi olisi voinut näyttää 3 kuukauden ajalta, mutta sitä ei jostain syystä valittu. Tämä testi oli pelkkää pelleilyä. Ja päivän byrokraatti. Kyseessä oli kattava huumausainetesti, joka otettiin virtsanäytteestä. Virtsasta yli viikon päästä tehty testi on näyttöarvoltaan sama kuin sillä jantterilla, joka puhalsi eilen alkometriin osoittaakseen, ettei todellakaan ajanut juhannuksena kännissä. Twitter on kohusta kommentteja täynnä ja jopa Marinin eroa vaaditaan. Marinista on lisäksi tehty oikeuskanslerille jo 10 kantelua, joissa esim. Kritisoidaan pääministerin käyttäytymistä ja vapaa-ajan toiminnan vaikutusta työhön, sillä elokuisten bileiden aikaan Marin ei ollut lomalla. Saa nähdä, mitä Marinille tapahtuu, mutta demarit aikovat käsitellä sitä tämän viikon kokouksissaan. Demarien julkisuuskuva on ollut viime vuodet pitkälti Marinin varassa, mutta tällaiset kohut voivat hiertää etenkin puolueen perinteisiä äänestäjiä ja Marinin luoma julkisimago ei välttämättä lopulta näy vaaliuurnilla asti ensi kevään vaaleissa, kun asiakysymykset ovat jääneet pahasti paitsioon.